Kahden syötön keskiarvolla on tosiaan siis sarjan syöttötilasto ykkönen ja taistelee hyvin tuosta syöttöliigan syöttökuninkuudesta, kun Jenkins löytää Korenalta Chelksin, Chelsea syvyttää Pedro Monteiro, siellä manailee vaihtopenkille, että missä oli apu. Jelks 3 pistettä Van Andringan syötöstä. Hoppin siltä siinä hyvä haku hänen. Ja Jelks toinen perättäinen, kolmonen Kori Haiden päädyssä. Hän muutenkin on ollut hyvässä vireessä viime aikoina. Maaliskuussa 8. pelissä mies teki 18 Small Toivoselle. Toivosen heitto torjutaan Chris Jenkinsin toimesta ja Koreat pääsee nopeaan. Jukan seisoskeluksi menee korjainen hyökkäys tällä hetkellä. Kolman kokeilee 3:sta ja 3:een. Jokkansa tarkin 3 pisteen heittää ja laittaa 17 pisteestä. Edwards löytää korjainalle nuolevirtaa. Hook heitolla. Pallo rautojen kautta pomppii. Loppujen lopuksi heitto ohi. Ja korjaajat vasta hyökkäykseen. Edwards loppuun asti. 2 pinnaa. Cooperille virhe. Ja Maaret jatkaa kuitenkin hyökkäämällä, kun Coleman hakee levypalat Korinalle, Edwards tarjoilee nuolevirtaa Korinalta, 2 pinnaa, kättää väliin, kenties Jenkins, 2 pinnaa, loppuun asti rannikolle Chris Jenkins, syöttöpaikka löytää Korinalta Jelksin, Jelks lähtee pakittamaan Hopkinsia vastaan, Ture ja Kukkanen tilanteen ulkopuolella kaatuu, Jelks laittaa kuitenkin pallon pussiin ja Cooperille, Rokkila löytää Toivonen hyvässä asemassa Korinalta, Jelks kuitenkin tulee takakautta ja torjuu tuon heiton, Edwards nuolevirtaa, ei onnistu korin teossa. Jenkins kuitenkin seuraa tilanteen loppuun ja laittaa pallon alaspäin. Van Andringan korkealla kaarella laittaa pallon koriin ja kaaren takaa. Cooper maassa päässään heitto ohi ja Koreat nopeassa. Hyvin liikkuu korella pallo Coleman. Leijailee ja 2 pinnaa. Ja Lennart Steffel Jenkins Colemanille Coleman. Vapari kulmasta hyppii. Toi, mutta Jenkins komea putback donkki. Edwards Colemanille, Coleman vastaan Toivonen, Coleman pääsee ohi helposti Toivosesta ja Coleman laittaa 2 pinnaa. Jälleen Korinen hyökkäys hiukan staattista, Van Andringa löytää vapaata tilaa, lähtee ajamaan Korille, pääsi ohi Watermanista ja laittaa 2 pinnaa. Edwards loistava syöttö Hopkinsille, anteeksi Jenkinsille ja Jenkins laittaa 2 kädellä palloa alaspäin. Hiukan rikkonainen hyökkäys siinä Korinhailtaan, mutta lopulta kuitenkin tärkeinä tuli suoritukseen, eli 2 pinnaa. Jelks Risto hommissa, 1 läpi ja 2 kädellä pallo alaspäin. Stefan Jelks ja Nenad Stefanovic ottaa aika lisään. Jelks, komea Risto ja 1 läpi ja kumassa vaihdetaan, tuplataan. Van Andringa pääsee tuohon syöttön väliin ja Koreat 2-1. Van Andringa lähtee itse haastamaan ja voimalla 2 pinnaa ohi Khalil Small. Jelks vastaan Hopkins. Jelks pyörättää. Ei onnistu Korteossa, jälleen oma hyökkäys löypalloa ja sen jälkeen 2 pinnaa Stefan Jelksille. Lähtee haastamaan Jenkinsia, hoittaa siinä helposti kukka siinä Jenkinsin torjunnan, mutta loppujen lopuksi Jenkins torjuukin. Loistava syöttö Edwardsilta Jelksille ja Jelks laittaa 2 pinnaa. 4 sekuntia hyökkäys hakelellä. Edwards, hyvä. Pääsee keskittymään kuitenkin kolmonen ohi ja Jelks levypallossa. Coleman leijäilee ja laittaa 2 pinnaa. 4:4. Jelks syöttää Edwardsille. Edwardsin 3 raudasta pihalle. Jenkins hyökkäys levypallossa ja laittaa 2 pinnaa. Korinalta korin ja Cooperille vire. Jelks. Marttinen. 3 koriin Jelksin syötöstä. Vajaksi pitkä levypallon napsii Brian Coleman Korihaille. Korihaat vasta hyökkäykseen. Van Andringan haastaa Watermania ja ottaa kontaktin Watermaniin. Saa laitettua pallon. Jelks haastaa Toivosta. Toivoselta hyvä puolustus. Tätkö tilanteesta kuitenkin Jenkins.